Digiluokassa voit opiskella livenä opettajan johdolla lukiokursseja paikasta ja paikkakunnasta riippumatta. Kurssitarjontamme sisältää monipuolisesti kursseja laidasta laitaan, kuten esimerkiksi harvinaisia kieliä sekä fysiikan tai matematiikan syventäviä kursseja. Ennen, jos kurssilla ei ollut tarpeeksi osallistujia, kurssia ei voinut järjestää. Tämän ongelman ratkaisimme Digiluokalla, eli järjestämme laadukasta live-opetusta verkon kautta. Pääset mukaan haluamallesi kurssille, vaikka olisit teidän lukiossa siitä ainoana kiinnostunut. Jokaiseen kurssiin kuuluu opetusta 14 75 minuutin oppituntia, esimerkiksi 2 kertaa viikossa heti lukiopäivien jälkeen. Voit osallistua Digiluokan opetukseen ja lukiokursseille arkipäivisin erikseen sovittuina kellonaikoina. Oppitunneilla ollaan koko ajan ääni- ja videoyhteydessä koulukavereiden ja opettajan kanssa. Tunneilla voidaan tehdä ryhmätöitä ja keskusteluun on käytössä myös chat. Digiluokan kursseille osallistuminen on helppoa. Voit osallistua opetukseen esimerkiksi kotisohvalta, kahvilasta tai ihan mistä vain, mistä löytyy internetyhteys. Kurssin suorittamisen jälkeen opiskelijan arviointitiedot lähetetään lukiolle kurssin hyväksilukua varten. Digiluokka on startannut syksyllä 2017 ja meillä on opiskelijoita ympäri Suomen. Opiskelun ohella voit tutustua myös muiden paikkakuntien lukiolaisiin. Tutorhausen Digiluokka on lukiosi paras kumppani opetuksen järjestämiseen ja kehittämiseen. Innostu Digiluokan opintojaksoilla, tutustu tarjontaan ja ilmoittaudu mukaan nyt.